Joo, päästään tähän iltavideota vielä. Ensitunnelmat Phantomista 5-5, ei voi muuta sanoa. Itse asiassa helpompi lenttejä on kyllä pikkuinen ero siihen Tyreox-boksiin, että ohjaimella on helpompi lentte kuin sillä vitun puhelimen näytössä, kun se on ollut Vivin kautta. Niin. On siinä nyt vähän opettelua vielä, mutta mukava on lenttejä. Minä nyt lennin vielä safe-moodilla. Harjoitteli, että se nyt ei lähe. Tänne osti sitten vielä tuon. Virvelli vapaa, uuden vapaa osti. Tämä nyt on itse asiassa, että tämä on vetovapaa oikeasti, mutta tällä voi vettä, kyllä tällä pystyy heittelemäänkin. Mutta minä nyt ostin ihan sen takia jämäkemmän vapaan, koska tämä on nyt kunnon jämäkkä, että kun se on se niittenkin sädejä, mitä minä heittelen niitä kumeja, niin niihin paino on se 40 rammoni. Niin sehän on se entinen, kun se pittu, kun se tuo, laittoi sen vieheen tuohon, niin tuo rupes tuo vavaan kärki oli jo mutkalla siinä vaan. Nyt on kunnon jämäkkä tuo vapa, tämähän se on tämä entinen tiellä, minäpä näet. Tämmönen, niin. Mä oon tämmönen saatana rimpulla. Eihän tähän vittu, jos tähän olisi joku mörkö iskenyt, niin tämähän olisi mennyt kappaleeksi koko paska. Ihan tommonen... Tämä on tämmönen perus lutter. Sillä sitten kalastellaan tossa satana. Harrastuksiin. No nyt harrastuksiin kyllä mennyt vähän rahho, että 500 mä tuohon kotteriin nyt ja vappain mä muutama kymppiä ja mitä siltä matkalta ollaan ottamassa? Niin kyllä nyt harrastuksiin tuommoisia mukavia vupsia ottokki. Kyllä kalastuksessa ainakin ja kopterin jutut mennään siinä sitten sivussa ja vielä on yksi joutus pitää tehdä ja se on se action kamera. Minä nyt on ajatellut budjetin semmoisen 200 euroa, mitä minä nyt sijoitan siihen. Niin minä ajattelin, että minä sijoitan siihen yhteen Sonyin action kamera. Koska minä käytän sitä sitten niin pian asiassa kalastuksessa. Kalastus kautta vlogaas ja niissä Sonyn kameroissa niin on stereo, se on jo niinku vakiona, on ilman mitään härpäkkeitä, niin se äänenlaatu on hyvä. Mullahan on kerran semmonen Sony, just niitä samanlaisia, niin niissä on kuvanlaatu hyvä ja sitten ääni on hyvä. Niissä on vähän se kuvaa sitten kun kääntää semmonen, mutta ei se haettu mitään. Semmonen niinku se kalaa, se en minä jaksa selittää, vittu olkoonpa minkälainen on. Mutta kuitenkin niin, jokainen älyviä mitä minä tarkoitan. Minä ensin mietin sitä 200, sehän on 200 hintaluokkaan mennyt tämä K-prosessio, niin, mutta mitä minä olen nyt kahtanut tuota, niin itse asiassa sen session, niin se ei ole niin hyvä se kuvanlaatu kuin esimerkiksi Sonyissa. Ei se oo. Tietenkin sitten K-pro se suoraan nelonen, mutta en minä nyt kehto 500 siinä kuitenkaan ruveta sijoittamaan. Sillä pärjää, sillä pystyy vlogiakin kuvaamaan niillä Sony ihan samalla lailla. Että sitten homma siihen jotkut valijat tai pää tai rinta jompaan kumpaan tulluisten kiinni, kun minä tulen kalastelen. Onhan se nyt ihan eri sitten kalastusvideota, kun tässä niin nähdään vapaa ja suohan kaikki ne livetilanteet ja sieltä jos joku mörkö tullut, niin kaikki ne. Nehän nyt on tärkeitä suohan naahalle. Tämmöistä on luvassa. Kaikenlaista on luvassa. Kaikenlaista videota on luvassa vielä. Mutta joo. Vittu kun on. Mulla on tullut semmonen köhä, että saatana kun se noista mulla on tuon vitu riitepöly, niin tällä kun niin saatana, että koipu kun alako, niin vähän niinku, ei se on flunssa, mutta vähän niinku flunssa. Ottaa vittu nokkavuotta ja joutuu semmosia, nyt on joutunut semmosia allergialääkkeitä ottamaan.
Mutta joo. Lopetellaan näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Täältä tähän.